Moro ja tervetuloa tämän viikon metaan. Ensimmäiseksi meillä on vuorossa Versus, toiseksi Recap ja viimeisenä Flash. Kyllä, tämän viikon jaksossa me päästään näkemään, että kuinka hyvin Laurilta puolestaan sujuu tämä 50 sekunnin peliarvostelu. Mennään sitten suoraan Versukseen. Tämän viikon Versuksessa meillä on aiheena assemblyt. Katsotaan vähän, että minkälaisia aiheita meille on valittu. Me ei tiedetä vielä, miten ne tulee olemaan. Ja sekä, että päästäänkö me kuinka hyvin sitten Laurin kanssa samalle sivulle näissä. Mennään sitten suoraan ekaan klippiin vaan. Winter versus Summer Assembly. Kumpi on parempi? Mulla oli visassa kysymys, että kumpi on isompi ja se on Summer. Joten mikä mielipide missä? Mä oon käynyt itse varmaan enemmän Winterillä, mutta kesäassut on tietysti isommat. Ja nyt varsinkin tänä vuonna siellä kesäassuilla tulee olemaan noita ESM-finaaleita, jotka mua kiinnostaa itteeni. Mutta hei, mut on kuitenkin kerran viety ensitreffeille talviassuille. Okei. Et ehkä mä valitsen ne talviassut. Mun mielestä kuitenkin Summerilla parempi meno, enemmän tapahtumaa, eikö näin? Mut sitten sun mielestä Winter on parempi ihan vaan sen takia, koska sut joku Jonne vei ensitreffeille. No sieltä kato muistoja. Okay, muistaakseni okay. Se jää oli kivaa. Parempi laniruoka. Kuppinuudelit vai roiskeläppä? Mä valitsen nuudelit sen takia, että mä olen sitten taas Lantrekeilla kerran osallistunut laniruokakeittiöohjelmaan, jossa mä join semmoisen smoothien, mihin oli surautettu 3 eri roiskeläppäpizzaa, vähän energiajuomaa, pari hampurilaista ja sipsejä. Ja se ei ollut kovin hyvää. Joo. Tosi kumma. Ois voinut kuvitella, että se olisi. Munkin mielestä kuppinuudelit, varsinkin jos on sopivan tuliset, niin sitten ne menee alas. Demot versus kompot. Demot on tässä varmaan sen takia, että assemblyt on, niin kuin, olisiko ne alun perin niin kuin lähtöjään ollut demotapahtuma. Ja tietysti itse kun on niin kuin tuomari ja kilpailullisella puolella itse, niin mä valitsen kompot kyllä ehdottomasti. Mä en noista demoista edes juuri tiedä. Itse on aika kilpaa pelimies, että kompetition. On sen verran kova pelimies, että kyllä se kompoton. Niin, kyllä se käy. Siellä on kuitenkin assit on se ainoa paikka, niin kuin ainoa iso plani tapahtua, missä demot on isossa roolissa. Eli ne saa niin kuin plussan siitä, mutta kyllä me kompot. Menee taas niin hyvin. Oh, Overwatch vai CSGO? No ehdottomasti CSGO, että kaikkihan sen tietää. Niin, no. Mä oon kyllä itse Overwatch-mies enemmän. Että niin kuin mä sanoin jo tuossa aikaisemmin, ei kun mä sanon minä. Ottaa magenin ja sitten sä hyppäät sinne backlineen ja kuolet heti. Se on minä. Yleensä. Niin, aikamatkossa. Mua on kyllä vähän hypettää nyt toi Overwatch myös enemmän sen takia, että tulee tosiaan näkemään niitä samoja pelureita, jotka siellä Koreassa myös vetää. Nyt mä tuun niin kuin varmasti katsomaan ja kannustamaan Suomen. Kyllä. Torilla tavataan sitten. Niin. Viime viikonloppuna järjestetty PUBGin major-turnaus oli ensimmäiseksi turnaukseksi onnistunut. Itse turnauksen ja $420,000 voitti kiinalainen Genji ja hopea siellä päätyi eurooppalainen Team Liquid, joka nettosi $180,000. Tämä toiselle siellä tullut Samy Samty-Kauppisen joukkue olikin turnauksen ainoa, jossa nähtiin suomalaisverta. Tänä viikonloppuna on vihdoin Assembly Summerit, eli Suomen suurin verkkopelitapahtuma. Assyllä nähdään muun muassa Overwatchin ja CSGOn ESM-finaalit, eli nähdään, mistä joukkueista tulee vuoden 2018 Suomen mestarit. Tämän lisäksi paikan päältä löytyy tuttuun tapaan kasuaaliturnauksia tapahtuman lanikävijöille, laaja sponsorialueen myyntipisteineen, striimikorneri ja paljon muuta. Tämän jakson Flashissa käydään läpi Rainbow Six Siege, joka ei ole ihan uusi peli, mutta todella pelattava vielä, jota Wifin meille itse asiassa ehdotti. Kyllä. Mulla on tässä kello valmiina. Mä laitan kohta kellon käyntiin ja 50 sekkaa. Lauri, harjoitellut sitä koko eilisen päivän. Katsotaan, miten se menee nyt sitten tässä, kun aika alkaa nyt. Rainbow Six Siege on hyvin Counter-Striken tapainen peli, jossa hyökkäjät mättävät puolustajia vastaan. Erilaisuuksia kuitenkin on. Esimerkiksi hyökkäjillä ja puolustajilla molemmilla on omat monipuoliset klassivaihtoehtoja, joilla kaikilla on erilaiset asensa ja skillinsä. Pelimuotoja on 3. Hostage, Secure, Area ja Bomb. Hostagessa pitää pelastaa vattivankin. Secure-areassa valitaan huone puolustajalta bombissa ja hyökkäjän pitää asentaa kodinmurtaja pommihuoneeseen. Peli alkaa valmisteluvaiheessa, jossa puolustajat linnoittautuvat ja hyökkäjät tiedustelevat droneilla. Sen jälkeen hyökkäjät räjättelevät seiniä auki ja kiipeilevät talon ja myllytys alkaa. Puolustajille peli on aikamoista kämppäämistä ja yleensä jos liikut mihinkään
se päätyy siihen, että sua ammutaan päähän, mutta onneksi hyökkäjälle on vain 3 tai 4 minuuttia aikaa. Pahinta pelissä on sen, kun joku sankari luulee pystyvänsä vetämään 1v5 ja tuhlaa kaikkien aikaa odottelemalla pilkkuun vähän niin kuin se känninen kaveri baarissa, joka ei suostu lähtemään himaan, vaikka ilta on jo ohi, ja parasta on se, kun oot annapumassa jonnekin ja tiimikaveri juoksee eteen ja tappaa itseänsä. Annan pelille 3/5. 2, 1. Mitä nyt, hei? Oliko se ihan ymmärrettävä vähän vielä? No, ei voi kyllä sanoa, että olisi aina ollut. Ei ole rapkaardin vikaamus näköjään. Sinne meni yksi mun uravaihtoehto. Mulla olisi pitänyt beatboxaa siihen taustalle. Niin, samaan aikaan kun mä puhun vain. Niin, sä olisit säädyt sellaisen. Mutta siis joku kiipeilee seinillä, joku on kännissä baarissa ja joku kämppää. Niin. Mun mielestä oli kyllä tosi kiva. Esimerkiksi niitä klasseja, niitä oli joku 40 mun mielestä. Niin kuin vaihtelua saa tosi paljon siihen verrattuna niin kuin CSS, vaan vaihtelin niitä aseita ja näin. Että se oli myös jotain semmosia hienoja hyppymekaniikkoja siinä oli, mitä mä en niin kuin muissa peleissä ole hirveästi nähnyt. Niin kuin itse mä tykkään ehkä enemmän räiskinä, se on semmoinen Overwatch-tapainen, että pystyy ottamaan geniin ja sitten sä hyppäät sinne backlineen ja kuolet heti. Se on minä. Hei, kiitos kaikille katsomisesta. Tässä oli tämän viikon jakso. Ja mun mielestä toi flashikin meni ihan hyvin, että Lauri päästi niinku sellaisen sisäisen rapkaadinsa esiin. Mun uusi albumi tulee ensi kuussa, mutta tänä viikonloppuna me mennään Assulle. Ja jos tekin olette siellä, niin tulkaa sanomaan moro ihmeessä. Joo, ja hei, kommentoikaa tuohon alas, jos teillä on jotain ideoita, että mitä te haluaisitte, että me siellä Assuilla tehdään. Koska parhaan idean keksineelle lähtee muki tai teepaita. Nähdään siellä. Moikka! Hei, kiitoksia kaikille katso... Koske. Fine.